Moro Pekka, mihin sä oot menossa? Kato moro. Mä ajattelin kuvata tuon seuraavan jakson ruska kuuetaan tänne. Tuukko nää mukaan? No niin, osa 2. Ja tätähän sivuttiinkin jo vähän tuossa aikaisemmassa jaksossa. Eli onko ruska kilpailu missään mielessä? Ja se ei oo. Mutta kuitenkin, ehkä pikkusen. Koska varmasti jollakin osallistujalla on välillä aina mielessä jonkun toisen osallistujan kiinni saaminen tai ennen sitä maaliin ehtiminen. Ja varsinkin jos kuvittelet, että näet tulee jossakin kaukana jonkun selää, että onkohan tuo toinen ruskapyöräilijä. Totta kai tekee mieli yrittää saavuttaa se. Mutta ainoa, missä maalintulon järjestyksellä on mitään väliä, on se silloin, kun jaetaan numeroita. Muuten ei mitään väliä missä järjestyksessä. No kuinka suuren osa ajasta sulla oli ajovaatteet märkinä? Sadevaatteet, kun ei kuitenkaan pian loputtomasti vettä. No vanha viisaushan on se, että silloin kun sattaa, niin voi itse valita, kastuuko ulkoa vai sisältä. Eli kastuuko sateesta vai hiestä. 2024 satoi alkumatkasta aivan valtavasti. Satoi välillä tuntikaupalla putkeen ja välillä tosi reippaasti, mutta mä annoin kastua. Silloin se toimi hyvin, kun oli niin lämmintä, että pystyi ajamaan shortsit jalassa. Mutta sitten kesti tietenkin niin kuin hyvää aikaa ennen kuin ne korekengät kuivu. No sen jälkeen mä saan piettyä kamppeet aika hyvin kuivina. Ne kattelee usein ajoaikana sadetutkia ja havaintoja ja ennusteita. Ja mä sanoisin, että mä oon aika hyvin oppinut ennakoimaan sitä, että milloin kannattaa varautua pistämään sadekamppeita päälle. Ja sitten viimeisenä päivänä taas, niin matkaa oli enää niin vähän, kun yhdessä yli 60 vauhdin alamäessä tuli semmonen kaiken kasteleva tehokuuro päälle, mikä kesti vaan ehkä 2 minuuttia. Niin mä en malttanut pysähtyä siinä ja ruveta kiskomaan sadekamppeita päälle. Mutta se ei nyt oikeastaan siinä haitannut, että vaikka mä kastuinkin siitä ihan totaalisesti, niin matkaa oli kuitenkin alle satku enää maaliin, niin antoi mennä vaan. Oliko sulla majoitetta mukana ollenkaan, kun taisit nukkua joka yön sisällä? No, mähän en nukkunut joka yötä sisällä. Ehkä ensimmäisenä yönä mä en nukkunut ollenkaan. Toisen yön mä nukkuin kodassa, seuraavan 3. yön laavussa ja 4. taas kodassa ja sitten loput 2 yötä sisällä. Ja vuonna 2023 mä en nukkunut ollenkaan ensimmäisenä 2 päivänä tai yönä 719 kilometriä. Ja sitten kun mä pääsin Tallinnaan, niin mä nukkuin laivassa 1,5 tuntia ja sitten mentiin taas. Ja ruskanhan pystyy kyllä ajamaan läpi sillä tavalla, että nukkuu vaikka joka yö lakanoissa. Ekassa ruskassahan mulla oli mukana teltta, makuualusta ja makuupussi. Mutta se telttaa mä en käyttänyt kertaakaan, joten mä korvasin sen sitten seuraavista ruskista pivypussilla. Nykyisin mulla on siis mukana kevyt ilmatäytteinen makuualusta, ilmatäytteinen tyyny ja sitten kevyt, mutta lämmin untuva makuupussi. Ja sitten tietty vielä tuo pivypussi, mitä mä en ole koskaan käyttänyt kertaakaan, mutta se on mulla hätävarana, koska se tuo mielenrauhaa, että jos olosuhteet sattuisi sitä vaatimaan, niin mulla on vielä 1 kerros, minkä mä voisin vettää siihen päälle. No, oliko mukana ylimääräistä vaatetta, makuupussin sisäpussia TMS, jota ei tullut käytettyä turvallisuussyistä, jos lämpötila olisikin vaikka jonakin yönä pudonnut kunnolla pakkasen puolelle? No, vaatetta oli sen verran, että mä saisin ainakin teoriassa alakropalle 3 kerrosta ja yläkropalle 4 kerrosta. Näistä ainakin 1 oli täysin ylimääräistä. Ja niin kuin mä äsken sanoin, niin mulla olisi ollut vielä se pivypussi, mitä olisi sitten voinut käyttää yöllä. Olisi voinut mennä makuupussi sinne pivypussiin. Mutta toi on tosissaan hyvä kysymys. Ja se on helkkarin tärkeä pointti, myös henkisesti. Kuvitellaan semmonen tilanne, että on sen verran kylmä, että sulla on kaikki vaatteet päällä. Sitten kuvitellaan sille semmonen vaihtoehto, että on täysin sama lämpötila ja sulla on kaikki nuo samat vaatteet päällä, mutta sulla on vielä laukuissa oottamassa 1 vaatekerros hätävarana. Ja se jälkimmäinen tilanne on aivan valtavan paljon helpompi ja vähemmän stressaava henkisesti, kun sä tiedät, että sulla on sitä hätävaraa siellä vielä. Kun olosuhteet voi muuttua ja sä et ikinä tiedä, kauanko voi joutua vaikka ottamaan apua, jos sä oot jossakin vaikeassa paikassa. Ja seuraava kysymys on, että miten hoidat sitten voimansiirron puhdistamisen esimerkiksi ruskan aikana? Kun omat puhdistusvälineet kautta aineet painaa ainakin 2 kiloa, joten ainakin mä olettaisin, että kevyemmät puhdistusvälineet on mukana. No, ruska on nyt kuitenkin vielä sen verran lyhyt matka, että mulla on yleensä mukana vaan pelkästään pikku rättiä ja vähän ketjuöljyä mukana. Eli aina kun laittaa vähän lisää ketjuöljyä, niin sitä rätillä vähän putsaa sitä. Ja voi nyt olla, että niin voimasiirto kestäisi vähän pitempään, jos sitä jaksaisi hinkata useammin, mutta mua kiinnostaa enemmän se ajaminen. Pyörän välitys sitten. No, ruskapyörä otsossa on 38 hampainen ovaali eessä. Ja takana siinä on 11 lehtinen 1140 takapakka. Ja viime ruskaan mä luulin tilanneeni 1142 takapakaan, että pääsisi jotakin jyrkempiä mäkiä vähän se helpommin ylöspäin. Mutta en mä sitä löytänyt mistään, niin ei varmaan tullut tilattua. Eikä kaikki ruskat on menty samalla 38 eessä ja 1140 takana välityksellä. No, miten ruskapyöräilijät ajatteli saada itsensä ja fillarin takaisin kotiin?
Ja miten reissun jälkeinen vaatetus ja paluu kotiin hoidetaan? Tällaiset kysymykset oli seuraavina. No, ruskan aikataulu, siis se, että maali sulkeutuu lauantai- ja sunnuntain välisenä keskiyönä, se on tehty sillä ajatuksella, että kaikki, ainakin Suomessa asuvat, ehtis maanantai-aamuksi kotiin. Eli yleensä järjestäjä on järjestänyt sitten jonkun vaikka kimppabussikuljetuksen sieltä maalista jonnekin lähimmälle järkevälle rautatieasemalle, esimerkiksi Kolariin tai vaikka Rovaniemelle, niin että sitten ehtii siitä seuraaviin yöjuniin. Maaliin on mahdollista lähettää itselle paketissa kamppeita, varusteita sun muita, jos haluaa. Se voi olla ihan kivaa saada maaliin tulon jälkeen puhtaat ja kuivat kamppeet päälle. Mutta mä en ole koskaan jaksanut vaivautua siihen, että mä oon aina selvinnyt niillä kamppeilla, mitä mulla on ollut mukanakin. Ja siinä konkurssissa nyt ei 1 tai 2 päivää samoilla vaatteilla tunnu missään. Eikä merino haise muutenkaan. No, mukana voi ja ehkä kannattaakin kantaa jotakin ylimääräistä vaatetta sitten vaikka just tuota varten, mutta se voi toimia myös hätävarana sitten noiden äsken mainittujen yllättävien tilanteiden tai kylmän sään varalta. Sitten tämän jakson viimeinen kysymys, mikä onkin tosi hyvä kysymys. Eli mitä semmoisia tarvikkeita sulla kulki mukana, mitä ei tarvinnut käyttää? Ja mukanahan kulkee useitakin semmoisia hätävaratarvikkeita, mistä oikein toivoo, että niitä ei tarvitsisi käyttää. Niistä lisää ihan kohta. Ja muista tavaroista mä en käyttänyt ensinnäkään sitä äsken mainittua pivypussia ollenkaan. Ja vaatteista mä en käyttänyt pitkiä talvisukkiksia ollenkaan, mikä yllätti mut itsenikin. Ja muista vaatteista mä en käyttänyt varabuffia enkä varasukkia. Ja lista jatkuu. Ensiapulaukun sisällöstä mä en tarvinnut mitään, onneksi. Enkä mä tarvinnut myöskään mitään varaosaa. Mutta mä tarvitsin monitoimityökalua sitten jarrussatuloiden ja munkkitikkujen säätämiseen. Enkä tarvinnut edes renkaanpaikkausvälineitä. Enkä mä käyttänyt vedenpuhdistustabletteja, en käyttänyt varatakavaloa, en passia, enkä käteistä rahaa, enkä edes varaa puhelinta, enkä pyörän lukkoakaan. Mutta aurinkorasvaa mä käytin, niin kuin aikaisempanakin vuonna.